No niin, morjesta vaan kaikille. Soijope täällä ja nyt sitten mä teen tutorialin kuinka lähetät mulle klipin YouTubessa. Elikkä tonne YouTuben hakupalkkiin kirjoitat Jopex97. Ja vaikka niin tää sarja tuleekin Finnish Double Gameille, kuten toskin näette, niin ne kaikki klipit tulee mun omalta kanavalta, koska se tulee ainoastaan mun suppaajien kautta. Tässä on mun oma kanava. Tuossa näkyy tietoja musta. Tuolla on mun eka Let's Play. Ja eli tossa missä lukee tekijä, siinä on tommonen pieni nuoli. Niin klikkaatte siitä nuolesta. Kannattaa vaan. Ja sit siinä lukee lähetä viesti. Klikkaatte siitä, se pääsee tällaiselle sivulle. Laitatte aiheen vaikka top 5. Ja tuo top 5 kasvaa sitten top 10, jos mä saan sitten enemmän klippejä aina viikossa. Nytkin puuttuu 3 vai 4 klippiä, niin tulee top 10. Sitten kirjoitat vaan, että tässä vaikka klippi. Tähän voi kirjoittaa ihan mitä vaan. Laitetaan vaikka hymiä vielä. Ja sitten tää on se tärkeä. Eli liitä video. Ja täällä, eli nämä videot on siis kaikki, jotka sulla on omalla YouTube-kanavalla. Eli ne klipit sulla pitää olla omalla kanavallas. Otetaan nyt vaikka tuo. Sitten painatte lähetä viesti. No niin, sit se on viesti, se on lähetetty. Ja sit se tulee tällaisena mulle näkyviin. Eli mun omalle kanavalle. Ja teidän täytyy olla mun kanavan subscriberi, että te voitte lähettää mulle klippejä, koska se on suppaajien top 5. Ja jos teillä ei ole niitä klippejä YouTubessa, ja te ette saa niitä renderöityä tänne YouTubeen tai nettiin muutenkaan, niin laittakaa mulle kaveripyyntö sitten. Tai laittakaa eka YouTubessa, että hei Jopeksi7 viesti. Ja sitten mä lisään teidät kaveriksi, jos te ootte mun suppaaja. Niin mä otan teidät kaveriksi ja mä renderöin ne sitten. Ja otan sen klipin sitten siihen top 5. Tai top 10. Mutta kiitos kun siis katoitte ja lähetelkää niitä klippejä, subatkaa jos ette vielä ole. Ja se oli Jope täällä ja kiitos kun katsoitte ja heipä hei.